Ollaan täällä helteisessä Keilaniemessä haastattelemassa Innofactorin toimitusjohtajaa Sami Ensiota. Sami, kerrotko lyhyesti, miten teidän Q2 meni? Joo, kiitoksia. Q2 meni varsin loistavasti, että tehtiin meidän historian paras käyttökate 1,1 miljoonaa Q2, joka on tosi hieno saavutus siinä mielessä. Me ollaan tänä vuonna ennen kaikkea keskitytty ja haluttu keskittyä kannattavuuden parantamiseen. Siinä onnistuttiin tosi hyvin. Liikevaihto oli 16,7 miljoonaa euroa, siinä oli 2% lasku viime vuoteen, joka tietenkin on harmillista. Olisi haluttu tehdä kasvavaa liikevaihtoa, mutta joka tapauksessa meidän ohjeistus on edelleen se, että koko vuosi kasvaa ja uskotaan vahvasti, että sitten toinen vuosipuolisko tulee olemaan kasvua. Ja mikä oli tietenkin vielä niin kuin tosi hieno juttu, että tehtiin jälleen uusi ennätys myös meidän tilauskannassa 44,2 miljoonaa euroa, jossa oli 87% kasvu edelliseen vuoteen. Että kaikkinensa pitää olla tosi tyytyväinen. Meidän ihmisiin tekivät tosi hienon Q2 tänä vuonna. Sitten tarkensitte jo tuossa kesäkuussa käyttökateohjeistusta. Voitko vähän lyhyesti kertoa, että miksi on kesäkuussa? No, tämä nyt oli hallituksen näkemys siitä, että tietenkin pitäisi aina tarkentaa siinä vaiheessa, kun on perusteet tarkentaa tietoja. Ja siinä vaiheessa se näkyvyys loppuvuoteen alkoi olla sen verran hyvä, että hallitus katsoi, että nyt olisi niin kuin syytä tehdä tarkennusta, että markkinoilla olisi mahdollisimman oikea informaatio, jonka mukaisesti sitten osakkeen arvo ja yhtiön arvo määräytyy. Hienoa. Lisäksi kerroitte, että saitte päätökseen henkilöstöannin tuossa kesäkuussa, niin kerrotko lyhyesti, että miten se meni? Joo, no mulle on henkilökohtaisesti aina ollut tosi tärkeä Innofactorin perustamista asti parikymmentä vuotta sitten, että henkilöstö on mahdollisimman paljon omistajana mukana yhtiössä ja ollaan aina niin yrityksen alkuajoista lähtien pyritty jakamaan omistusta myös koko henkilöstölle. Ja siinä mielessä tämä on mulle iso ja tärkeä juttu. Ja on tosi iloinen siitä, että anti merkittiin täysmääräisesti 1,2 miljoonaa uutta osaketta, 116 omistajaa, kaikki on varmaan uusia, mutta 116 joko täydensi omaa nykyistä omistustaan tai valtaosa oli varmaan ihan uusiakin omistajia. Tietenkin meillä on 11 000 omistajaa yli, niin on vaikea tämän kokoisessa tietää edes kuinka monta henkilöstöstä omistajia ja muuta. Mutta saatiin joka maasta, kaikista maissa, missä toimitaan, Suomesta, Ruotsista, Tanskasta, Norjasta, omistajia ja muuta. Eli mun mielestä oli tosi menestys tämä osakeanti ja tosi tyytyväinen, että niin moni ihminen lähti siihen mukaan. Ja ainahan se lisää niin kuin ihmisten motivaatiota ja parantaa firman suorituskykyä, kun on mukana paljon omistajia. Varmasti. Lopuksi vielä me ollaan viime vuoden lopusta saatu seurata teidän tilauskantaa ja hyvää kehitystä, mutta milloin me aletaan tai saadaan nähdä sitä, että se vaikuttaa liikevaihdon kasvuun? Joo. No sinänsähän tämä on tavallaan semmoinen tietty prosessi, miten asiat etenee, että kun halutaan saada aikaan muutosta, saadaan aikaan parannusta, niin jos yksinkertaistetaan, se lähtee siitä, että toki siellä on markkinointia ja tuotekehitystä ja palvelukehitystä taustalla, mutta lähtee hyvin pitkälle siitä, että ensin pitää myydä ja sitä kautta kun myydään, niin onnistuneen myydien seurauksena saadaan tilauskantaa ja tilauskanta nousee. No sen jälkeen kun sitä tilauskantaa sitten on, niin sitten se pitää vielä konvertoida liikevaihdoksi. Eli silloin pitää olla sitten oikeanlaisia ihmisiä tekemässä niitä oikeanlaisia asioita, millä se tilauskanta sitten muuttuu liikevaihdoksi. Ja kuten me ollaan tiedotettu systemaattisesti viime vuoden lopusta lähtien, ollaan keskitytty sen kannattavuuden parantamiseen ja siitä saatu huippuhyviä suorituksia aikaiseksi. Ja nyt meillä on tarkoitus sitten keskittyä tähän liikevaihdon kasvuun, joka tulee just siitä, että sitä tilauskantaa konvertoidaan liikevaihdoksi. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä myös, että kun me tietoisesti vähennettiin meidän henkilöstöä, ennen kaikkea toki semmoista rooleista, jotka ei ollut laskuttavassa ja tuottamassa sitä liikevaihtoa, mutta osin jouduttiin myös siellä tekemään vähennyksiä. Nyt meillä suunnilleen pysyy henkilöstömäärä samana
Q1, Q2, nyt meillä on tarkoitus alkaa sitten Q3 eteenpäin myös systemaattisesti kasvattaa henkilöstön määrää ja sitä kautta pystytään sitten myös konvertoimaan sitä tilauskantaa enenevässä määrin myös liikevaihdoksi. Ja kyllä tuon liikevaihdon kasvun pitäisi sitten näkyä H2 voimakkaasti tänä vuonna. Nyt me ollaan 2% jäljessä viime vuodesta liikevaihdossa ja me ollaan ennustettu ja ilmoitettu markkinoille, että tullaan tekemään tänä vuonna kokonaisuudessaan viime vuotta parempi liikevaihto, niin se tapahtuu sitten H2, missä toivottavasti kiihtyvällä vauhdilla pystytään sitten sitä tilauskantaa lähtemään niin kuin muuttaa liikevaihdoksi. Alright, hienoa. Kiitos Sami vastauksista. Kiva, kiitoksia paljon. Hyvää kesää kaikille. Hyvää kesää.